Mä viikossa onnistunut skämmään 500 euroa. Niin tilattiinkin sähköröke. Mitä mä nyt 3 000 on yhteensä tienannut 5 vuoden sisään tällä? Et ihan sit vähän, vertaa vähän vaporei vittu Young Vapors, vittu vertaa kunnolla vittu rinkuloit saa. Lappaa, sille ei voi mitään kun ei päästä itään. Paha savu ostaa kuupalaisia lähimmästä K-marketista.